Etulinjassa Kollaalla joulukuussa 1939 armeijakunnan komentaja Voldemar Hägglund kysyi komppanien päällikkö Arne Juutilaiselta, kestääkö Kollaa. Juutilainen vastasi, kyllä herra kenraali, kyllä kestää, ellei käsketä karkuun juoksemaan. Tämä video on tarina Arne Juutilaisesta eli Marokon kauhusta. Ennen kuin mennään videon pariin, niin mä haluan muistuttaa sua, että liity mun WhatsApp-kanavalle. Mä ilmoittelen sinne aina videoista ja muista tärkeistä jutuista. Näin sä et ole YouTuben ilmoitusten varassa. Linkki tähän WhatsApp-ryhmään on tämän videon kuvauskentässä. Arne Juutilainen syntyi Sortavalassa rautatievirkailija Tuomas ja Helmi-Sofia Juutilaisen perheeseen vuonna 1904. Vuonna 1904 Sortavala kuului siis totta kai Suomeen. Tai siis Suomi oli osa Venäjän keisarikuntaa ja Sortavala oli tärkeä kaupunki ja kauppapaikka, ja se oli tunnettu myös koulutuksen ja kulttuurin keskuksena. Vuonna 1904 Suomen poliittinen ja yhteiskunnallinen tilanne oli voimakkaan muutoksen kourissa. Kansallinen herääminen oli saanut aikaan merkittävän sivistyksellisen ja kulttuurisen nousun, joka heijastui myös poliittiseen ilmapiiriin. Venäjän vallan alla elävä Suomi oli alkanut vaatia enemmän autonomiaa ja kansallista itsemääräämisoikeutta. Kansalaisliikkeet ja yhdistykset, kuten raittius, urheilu ja työväenliikkeet, olivat vahvistuneet ja toimivat aktiivisesti yhteiskunnallisen keskustelun ja muutoksen moottoreina. Taloudellinen kehitys ja kansallisen identiteetin vahvistuminen loivat pohjaa poliittiselle aktivismille, joka pyrki parantamaan suomalaisten asemaa ja oikeuksia. Kaiken kaikkiaan aika 1900-luvun alussa loi perustan tulevalle itsenäistymiselle, vaikka se vielä häämöttikin aika kaukana horisontissa. Joka tapauksessa poliittinen ja yhteiskunnallinen maisema oli täynnä toivoa, pyrkimystä ja aktivistista kansalaistoimintaa. 10-vuotiaana Arne sai pikkuveljen Illu lempinimellä kutsutun Ilmarin. Ilmari Juutilainen oli muuten Suomen ilmavoimien menestyksekkäin taistelulentäjä toisen maailmansodan aikana. Hän saavutti sotien aikana kaikkiaan 94 ilmavoittoa ja on kansainvälisessä toisen maailmansodan lentäjien ilmavoittojen vertailussa eniten pudotuksia saanut ei-saksalainen lentäjä. Ilmari Juutilainen oli myös Mannerheim-ristin ritari. Tästä lentäjä S:stä saisi varmasti myös oman mielenkiintoisen videon. Kerro tuolla kommenttikentässä, jos haluat sellaisen. Arne oli pienenä vilkas lapsi ja kaipasi paljon toimintaa ympärilleen. Koulu ei varsinaisesti ollut hänen juttunsa, mutta urheilu kiinnosti sitäkin enemmän. Arne harrasti pesäpalloa ja kuului ainakin vuonna 1924 Sortavalan Virityksen pesäpallojoukkueeseen. Kaiken kaikkiaan, kun mä luin kuvauksia nuoren Arnen elämästä, niin niistä välittyi sellainen perinteinen kuva pojan viikarista, joka oli aina mukana niin hyvässä kuin pahassakin. Arnen tavoitteena oli jo nuoresta pitäen sotilasura. Tämä piirre hänessä kesti vahvana läpi koko hänen elämänsä. Suomen sisällissodan syttyessä Arne oli 14-vuotias eikä näin ollen päässyt vielä mukaan varsinaisiin sotatoimiin. Hän osallistui kuitenkin välillisesti sotaan valkoisten puolella. Arnen tehtävänä oli sisällissodan aikana täyttää patruunoilla konekiväärin vöitä. Suomen sisällissota päättyi keväällä 1918 valkoisten voittoon, mikä ratkaisi kansakunnan kohtalon ja määritti sen tulevan suunnan. Sisällissota ei suinkaan vähentänyt Arnen kiinnostusta sotilasuraan. Hän suoritti varusmiespalveluksensa Viipurin rykmentissä. Reserviupseerikoulusta hän valmistui vuonna 1925, minkä jälkeen hän jatkoi upseeriopintojaan kadettikoulussa vuonna 1926. Arnen luonteen piirteet ja alkoholin käyttö ja sitten näitä seuraavat ongelmat alkoi kuitenkin viimeistään tässä vaiheessa näkyä nuoren miehen elämässä. Arne joutuikin keskeyttämään kadettikoulun vuonna 1927 aktiiviupseerille sopimattomien elämäntapojen vuoksi. Tämän jälkeen hän sitten palveli tuossa joukko-osastossaan. Täälläkin Arne joutui vaikeuksiin ja syyllistyi erilaisiin rikkomuksiin. Hän pääsi vielä takaisin kadettikouluun, mutta edellä mainitut rikkeet seurasivat häntä ja paluu oli lyhyt ja päättyi käytännössä heti. Lopulta Arne erosi Suomen armeijasta vuonna 1928.
Arne ei lannistunut, vaikka sotilasura tässä vaiheessa olikin katkennut Suomessa. Hän työskenteli hetken aikaa merillä, mutta parin vuoden kuluttua hän pestautui Pariisissa Ranskan muukalaislegioonaan, missä palveli sitten seuraavat 5 vuotta. Ranskan muukalaislegioona on tämmöinen Ranskan maavoimien eliittisotilasmyksikkö. Nimensä mukaisesti muukalaislegioonassa palvelevat sotilaat edustavat eri kansallisuuksia, ja vain noin 25–35% on Ranskan kansalaisia. Itse asiassa muukalaislegionan alkuvaiheessa ei ranskalaisia sen riveissä ollut ollenkaan. Muukalaislegionan maine johtuu muun muassa siitä, että siihen voi halutessaan pestautua salanimellä ja kansallisuudella, mikä on aiemmin sitten houkutellut oikeutta pakoilevia rikollisia ja erinäisiä seikkailijoita. Nykyään tämä ei oikein enää toimi, sillä muukalaislegionan hakeutuvan taustat kyllä tarkistetaan huolellisesti. No, kuri muukalaislegionassa on todella kovaa ja operaatiot on haastavia. Legionan perustamisen aikaa vuonna 1831 tehtävä oli turvata Ranskan siirtomaita eri puolilla maailmaa. Itse asiassa mä oon tehnyt ihan kokonaisen videon tästä tarunhohtoisesta muukalaislegionasta, ja jos tämä aihe kiinnostaa enemmän, niin videon kuvauskentästä löytyy siihen videon linkki. Arnen tie muukalaislegionassa eteni vuonna 1930 Pariisista legionan vanhaan Fort Saint-Nicolas linnoitukseen, joka sijaitsee Marseillesissa Etelä-Ranskassa. Täältä Arne sitten siirtyi Oraniin Algeriaan, joka oli lähellä legionan huomattavinta silloista Pohjois-Afrikan keskusta Sidi Bel Abbesia, jonka läheisyydessä Arne sai sitten myös sotilaskoulutuksensa legionan tehtäviin. Koulutuksensa jälkeen hän siirtyi JR3 keskuspaikkaan Fesiin Marokon Atlasvuoristoon. Täällä edessä oli taistelutehtäviä Ranskan miehitystä vastustavia kapinallisia vastaan. Taistelut Marokon Atlasvuoristossa jatkuivat kiivaana vuodesta toiseen. Kapinallisten vastarinta oli sitkeää ja vasta keväällä 1935, jolloin Arne Juutilaisen palvelusaika muukalaislegionassa loppui, koko Marokko alistettiin Ranskan valtaan. Kaiken kaikkiaan Arne Juutilainen palveli muukalaislegionassa täydet 5 vuotta ja sai palkkioksi legionan ristin ja Ranskan kansallisuuden. Ilmeisesti Arne oli myös muukalaislegionassa aika värikäs persoona niin hyvässä kuin pahassakin, ja joutui muun muassa erinäisiin tappeluihin ja välien selvittelyihin. Arne palasi Suomeen vuonna 1935, jonka jälkeen hän palveli puolustusvoimissa nuorempana upseerina vuosina 1935–37 ja vuonna 1938 Oulun suojeluskuntapiirissä aluepäällikkönä. Legionalaistaustansa ansiosta Arne sai itselleen näihin aikoihin liikanimen Marokon kauhu. Tälläkin kertaa uraa puolustusvoimissa väritti alkoholin runsas käyttö, joka aiheutti Arnelle erilaisia hankaluuksia. Esimerkiksi erään raskaan sotaharjoituksen jälkeen Arne sammahti upseerikerhon pöytään, kun 2 jääkärikenraalia mastui sisään. Sotilasura loppui taas. No, kun sotilasura ei Suomessa ottanut jälleenkään sujuakseen, Arne pohti syksyllä 1939 muukalaislegionan palvelukseen palaamista. Kuitenkin, kuten me kaikki tiedämme, niin syksyllä 1939 elettiin Suomessa aika kireitä aikoja. Hitler ja Stalin olivat hämmästyttäneet maailmaa solmimalla keskenään hyökkäämättömyyssopimuksen, ja Neuvostoliitto esitti Suomelle ankaria aluevaatimuksia. Tilanteen kiristyessä Suomen kenttäarmeija kutsuttiin ylimääräisiin harjoituksiin ja suojajoukoista valtaosa siirrettiin Karjalan kannakselle ja itärajalle. Näihin ylimääräisiin harjoituksiin osallistui myös Arne Juutilainen. Talvisodassa Arne Juutilainen toimi luutnantin arvoisena komppanian päällikkönä jalkaväkirykmentti 34. Laatokan pohjoispuolella. Juutilaisen johtama komppania oli jo valmiiksi asemissa, kun Neuvostoliiton 56. divisioona saapui Kollaanjoen itärannalle joulukuun 7. päivänä 1939. Kun Venäjä vyöryi tuhansilla miehille ja tehokkaalla kalustolla rajan yli, Juutilaisen johtama 6. komppania lukuun ottamatta kaikki muut jalkaväkirykmentti 34 joukoista joutuivat perääntymään. Jo taisteluiden alussa Juutilainen iski neuvostojoukot takaisin. Hän teki sen niin taitavasti ja osoittain henkilökohtaista rohkeutta, että Marokon kauhusta puhuttiin pian koko rykmentissä. Ja pian puheet olivat edenneet jo divisioonatasolle.
Lehdistöön ja radioonkin levisi tieto Marokon kauhusta ja Aarne Juutilainen oli pian tuttu koko Suomen kansalle. No, suomalaisilla oli joka tapauksessa neuvostojoukkojen vyöryessä päälle kiire kerätä joukkonsa uudestaan ja perustaa tiukka puolustuslinja. Tämä linja perustettiin Kollaanjoelle 30 kilometrin päähän aikaisemmin menetetystä Suojärvestä. Suomalaiset taistelijat sai ohjeeksi kaivautua suojaan lähelle Kollaajoen rantaa. Tuolla heille kerrottiin, että asema tuli pitää hinnalla millä hyvänsä. Vihollisen ylivoiman tuntien tätä pidettiin kuitenkin lähes mahdottomana tehtävänä. No, Aarne Juutilainen, joka oli sotilasuransa aikana hankkinut hurjaa mainetta Ranskan muukalaislegioonassa, osoitti poikkeuksellista rohkeutta ja johtajuutta. Hän tiesi, miten käyttää hyväksi Kollaan luonnonmukaisia esteitä ja maaston tarjoamia etuja. Hänen strategiansa perustui vahvaan paikallistuntemukseen ja kykyyn ennustaa vihollisen liikkeitä. Kollaan taistelut tunnetaan erityisesti Juutilaisen ja kenraalimajuri Voldemar Hägglundin välisestä legendaarisesta keskustelusta. Kun Hägglund tiedusteli Juutilaiselta, kestääkö Kollaa, sai hän vastaukseksi: kyllä kestää, ellei käsketä karkuun juoksemaan. Tämä lausahdus sitten vahvisti juutilaisten asemaa paitsi joukkojensa keskuudessa myös koko Suomen kansan silmissä, ja Kollaa kestää muodostui suomalaisen vastarinnan tunnukseksi. Tilanne Kollaajoella kävi kuitenkin koko ajan yhä tukalammaksi. Neuvostoliitto lisäsi painostusta alueella ja hyökkäykset muuttui yhä intensiivisimmiksi. Juutilainen ja hänen miehensä vastasivat jokaisen hyökkäykseen sinnikkyydellä, joka hämmästytti jopa vastustajan. Tammikuun alussa 1940 Juutilaisen teltan vieressä räjähti ja sirpaleet iskeytyivät sisään telttaan. Sortavalan sairaalasta Kollaalle palattuaan Aarne kuuli saaneensa ylennyksen kapteeniksi. Aarnen sairasloman aikana JR-34 oli siirtynyt Ulismaisten korpiin ja Kollaalla rintamavastuun oli ottanut jalkaväkirykmentti 69. Kollaan taistelut sai myös lisäväriä tarkkaampuja Simo Häyhän toiminnasta, joka niin ikään kantoi vastuuta vihollisen torjunnassa. Googlaamalla Simo Häyhä tulee muuten näkyviin sellaiset 170 000 hakutulosta. Tästä valkoiseksi kuolemaksikin kutsutusta tarkka-ampujasta löytyy lukuisia kansainvälisiä artikkeleita, ja jopa japanilainen manga-kirjallisuus on ottanut hänestä vaikutteita. Mä oon myös tehnyt Simo Häyhästä ihan oman YouTube-videon. Kannattaa ehdottomasti mennä katsomaan. Vaikka Neuvostoliiton joukot yritti kerta toisensa jälkeen ylivoimallaan murtaa suomalaislinjat, Kollaa pysyy vankkumattomana. Suomalaisten tappiot oli merkittäviä, mutta Neuvostoliiton tappiot olivat vielä suurempia, mikä oli osoitus suomalaisen puolustuksen tehokkuudesta. Suomalaisia kaatui Kollaalla arviolta 1500 henkeä, Neuvostoliiton tappioluku puolestaan oli noin 8000. Taistelun päätyttyä 13. päivä maaliskuuta 1940 Suomi oli onnistunut säilyttämään asemansa Kollaalla. Aarne Juutilainen ei ainoastaan johtanut miehien esimerkillä, vaan hänestä tuli myös symboli suomalaisesta sisusta. Vaikka vetäytymiskäsky annettiin, Aarne Juutilainen jäi sitkeästi omiin asemiin sotimaan. Hänen tarinansa Kollaalla ei ole vain muistutus yksittäisestä taistelusta, vaan testamentti siitä, miten yksilön rohkeus ja päättäväisyys voivat vaikuttaa koko kansakunnan kohtaloon. Kollaan taistelut jätti perinnön, joka kertoo vastarinnan voimasta ja suomalaisten kyvystä puolustaa maataan ylivoimaiselta vaikuttavia haasteita vastaan. Mä oon nyt muutamallakin videolla puhunut näistä Kollaan taisteluista. Pohdin tässä, että ehkä tulevaisuudessa tässä olisi aihetta ihan kokonaiselle videolle. Mitä mieltä sä oot? Välirauha koitti ja Aarne Juutilainen oli nyt talvisodan juhlittu sankari. Tämäkään ei kuitenkaan valitettavasti poistanut sitä tosiseikkaa, että alkoholia kuului edelleen liiallisia määriä. Joensuussa Kontiolahden varuskunnassa, jossa Aarne Juutilainen toimi kouluttajana, hän ampui muun muassa humalassa upseeritoverinsa jalkapöydän läpi ja joutui maksamaan hänelle kunnon kipurahat. Kouluttajana Aarne Juutilainen oli välirauhan aikaan pidetty mies. Hänet muistetaan oikeudenmukaisena ja rehtinä kaverina, joka keskittyi pitämään kovia taisteluharjoituksia. Sulkeisten pitämisen hän oli puolestaan jättänyt muille kouluttajille. Sankarin maine oli saanut myös huijareita liikkeelle ja eri puolilla Suomea pulpahteli tapauksia,
jossa joku oli käyttänyt Aarne Juutilaisen nimeä hyväkseen tai törttöillyt hänen nimissään. Kesällä 1940 Juutilainen talutti vihille Joensuussa tapaamansa kampaajan nimeltä Helvi. Pari oli tavannut, kun Aarne oli asioinut Helvin parturiliikkeessä Sortavalassa. Tarina kertoo, että kun Aarne oli talvisodan aikana mennyt ensimmäisen kerran Helvin parturoitavaksi, olisi Sortavallassa tapahtunut pommitus. Aarne ei ollut pommeja säikähtänyt, vaan istui selkä suorana tuolissaan odottaen, että parturointi olisi saatettu päätökseen. Lopulta kai myös Marokon Kauhu oli tunnustanut väistämättömän ja heittäytynyt pillien ujeltaessa maahan. Avioliitto Aarnen ja Helvin välillä sai melkoista julkisuutta ja muun muassa Suomen Kuvalehti teki heistä jutun. Tästä liitosta syntyi myös poika. Valitettavasti avio-onni alkoi rakoilla jo ennen Juutilaisen joutumista jatkosotaan kesäkuussa 1941. Jatkosodan hyökkäysvaiheen aikana Juutilainen toimi komppanian päällikkönä ja pataljoonan komentajana jalkaväkirykmentti 9. Ylipäällystö oli jalkaväkirykmentti 9 Juutilaisen tapaan talvisodan veteraaneja, mutta alipäällystö oli värvätty sotaan vasta välirauhan aikana. Juutilaisen alaisena toimiminen sodassa oli vaativa tehtävä, sillä Marokon Kauhu oli järkkymätön luonne, joka vaati alaisiltaan paljon. Myös jatkosodan hyökkäysvaiheessa Juutilainen kunnostautui taistelukentillä ja hänen johtama komppaniansa oli usein taisteluiden eturintamassa kesällä 1941. Suomen hyökkäys Karjalan kannaksen valtaamiseksi takaisin alkoi heinäkuun lopussa 1941. Sortavalla vallattiin 15. päivä elokuuta ja Viipuri 2 viikkoa myöhemmin. Juutilaisen johtamat joukot osallistuivat Sortavalan takaisin valtaukseen, vaikka eivät ihan kärkijoukkoihin kuuluneetkaan. Sortavalan jälkeen Aarne Juutilaisen ja hänen johtaman komppaniansa matka jatkui kohti Syväriä. Syvärin ylityksen jälkeen Juutilainen toimi komppanian komentajana erityisen raskaissa Goram-taisteluissa. Goravaara sijaitsee Syvärin eteläpuolella 6-7 kilometriä etelään entisestä Baranin kylästä. Se on noin 2 neliökilometrin laajuinen pöytämäinen vaara, jonka päällä oli ennen 4 kylää. Ton vaaran hallinnasta käytiin Syvärin rintaman eräs ankarimmista taisteluista vuoden vaihteen 1941-42 ympärillä. Näissä Goran taisteluissa Aarne Juutilainen asettui esimiehien vastaan erinäisissä taktisissa kysymyksissä. Aarne uhkasi myös kenttäoikeus niskuroinnista, mutta lopulta hän vältti tämän, sillä esikunnan kenraali asettui lopulta Aarnen ajatusten ja taktiikkavisionsa taakse. Ilman ongelmia Aarne ei kuitenkaan selvinnyt. Vanha tuttu alkoholi oli edelleen kuvioissa. Itse asiassa Aarnen alkoholiongelma oli vain pahentunut vuosien saatossa. Helviltä oli myös tullut erokirje huhtikuussa 1944 ja Juutilainen pakeni synkkiä ajatuksiaan viinaan. Erään kerran nuoren Vänrekin kieltäydyttyä tuomasta päällikölleen viinaa Marokon Kauhu tehosti käskyä tarttumalla pistooliinsa. Ase laukesi, mutta luoti ei kuitenkaan osunut. Tästä seurasi kenttäoikeus ja lopulta vankeustuomio, jota ei kuitenkaan pantu täytäntöön jatkosodan pidentymisen vuoksi. Lopulta Juutilainen siirrettiin kuitenkin pois rintamalta sotavankikomppanian päälliköksi. Marokon Kauhu pääsi kuitenkin vielä kerran jatkosodan aikana tosi toimiin, kun hän osallistui komppanian päällikkönä taisteluihin Loimolan lähistöllä. Siellä hän oli myös, kun aselepo solmittiin syyskuun alussa 1944. Lapin sodassa Juutilaisen pataljoona seurasi taistellen vetäytyviä saksalaisia Kaaresuvantoon ja vielä Lätäsenolle. Lopulta kuitenkin Juutilainen päätyi anoamaan joulukuussa 1944 muodollisesti eroa puolustusvoimista. Kun sodat oli sodittu, Suomen puolustusvoimat eivät enää tarvinneet Juutilaisen palveluksia. Tämä oli tietysti erityisen kova paikka miehelle, jonka ainoa tavoite elämässä oli olla sotilas. Rauhan tultua Aarne Juutilainen ei enää saanut otetta elämästä, vaan alkoholi sai hänestä lopullisen yliotteen. Hän asettui asumaan Helsinkiin ja elätti itsensä sekalaisilla hanttihommilla. Lopulta Juutilainen kuoli yksinäisenä ja alkoholisoituneena helsinkiläisessä vanhainkodissa lokakuussa 1976 ja hänet haudattiin Malmin hautausmaalle. Kerro kommenteissa, millaisia ajatuksia Marokon Kauhu sussa herätti.
tietää. Selvää on ainakin mun mielestä se, että kyseessä oli todella merkityksellinen, joskin ajoittain ristiriitainen hahmo, jolla oli valitettavia ongelmia Suomen kansallispäihde alkoholin kanssa. Tässä suhteessa hän tuskin oli ainoa Suomen sodissa palvelleista veteraaneista. Kiitos, että katsoit videon. Muista pistää kanava tilaukseen ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.